jos tämmöisiä mainoksia on, ne on huijaussivustoja. Eli tänne kun menet näin, tulee tämmönen sivu. Sitten tohon pitäisi laittaa joku käyttis, niin mä nyt laitan ihan vaan tälleen näin. Dun dun. Sitten seuraava. Nyt se alkaa pyörittämään. Nyt jos siihen panisi oikein jutun, niin rahat lähtisi heti tililtä. Ne on kaikki huijauksia. Näihin ei kannata osallistua. Sitten vielä salasana. No, salasanan mä laitan ihan minkä vaan sinne näin. Ja seuraava. Nyt se pyörittää. Jos mä olisin laittanut oikeat jutut tänne, niin S-Pankista olisi lähtenyt minun rahat. Sen siljentein. Varokaa ihmiset näitä huijauksia. Elkää osallistuko näihin. Elkää missään nimessä laittako oikeita pankkitunnuksia näihin systeemeihin. Tää on huijausta. Tää vaan pyörittää ja pyörittää. Mitään ei onneksi tapahdu. Nää on huijauksia. Näitä mainoksia on hirveästi täällä nettipullolla. Elkää osallistuko näihin. Rahat menee. Tuossa selasin tätä, niin tämä on sitten oikea sivusto. Eli jos tänne menee tästä painaa, niin sitten tulee tämmönen. Tämä on oikea sivu. Tämä ei ole huijaussivu. Tämä menee tänne S-Pankin oikealle sivulle. Tämä on oikea sivu. Tuo äskeinen oli huijaussivu. Näitä on vaikea erottaa. Mutta nämä on sitten kumminkin tämmöisiä oikeita sivuja. Että täältä sitten pääsee näihin mobiilijuttuihin ja kaikkiin. Jos on sovellukset. Mutta nämä on vähän tämmöisiä. En kehtaa mennä nyt tänne, mutta näitä kannattaa varoa. Tää on kumminkin oikea sivu.